Kaksi naista jäljellä. Ashley Wagner, Yhdysvallat, konkarivalmentaja John Nix, on valmentanut häntä reilun vuoden ajan ja jälki on ollut kyllä todella vakuuttavaa. Viime vuonna hän voitti neljän maan osan kisan Four Continents-kilpailun, johon osallistuvat muiden kuin Euroopan maiden luistelijat ja sijoittui myös MM-kisoissa neljänneksi. Hän on voittanut tällä kaudella toistaiseksi kaiken, mihin on osallistunut, ja enpä muista, että olisin nähnyt häneltä yhtään selkeää virhettä talven mittaan. Ashley on kyllä ollut suunnattoman varma tällä kaudella. Just kiinnittäisi huomiota tähän päättäväiseen ilmeeseen, millä hän vetää näitä ohjelmia. Puhtaita ohjelmia melkein järjestäen nähty tällä kaudella, ja hyvin Ashley aloittaa. Ashley tekee kaksoisakselin kaksoistulpin perään, eli hän on sanonut, että ehkä on sisällyttämässä myöhemmin kaudella kolmois-kolmois-yhdistelmää. Tässä olisi sille paikka, mutta ei vielä tässä kisassa ottaa varman päälle. No niin, ja juuri kun kehutaan, että kaikki toimii virheettömästi, niin näin käy. Kilpailua kilpailua kuitenkin, ja taitoluistelu äärimmäisen herkkä laji, kuten olemme niin monta kertaa nähneet. Ihan hyvä, että Ashleyllä on nämä pari piruettia tähän perään, niin ehtii koota ajatukset ja päättäväisyyden takaisin. Kolmoisritti sen sijaan näyttää sen verran varmalta, että Ashley olisi saanut taas juonen päästä kiinni. Ja kolmoisluts. Ashleyllä on tässä lutsissa ollut hieman tätä kuuluisaa virhettä tekniikassa, eli lähtee hieman sisäkaarelta, mutta tämä ei mun mielestä kovin pahasti. Nyt sattuu. Nyt hän loukkaa itseään. Todella tuli suoraan lantio edellä jäähän, ja kyllä tuo jää, se on vaan kova alusta kaatua. Taistelee kuitenkin eteenpäin. Ihanasti yleisö ainakin kannustaa, ja varmasti kyllä kipu on kova, mutta ei onneksi vielä adrenaliinin takia varmaan tunnu. Ashleyllä olisi vielä yksi kolmoisflippi jäljellä. Kova on, jos sen tähän vielä tekee. Katsotaan. No tässä on kyllä taistelua ja päättäväisyyttä. Ihana kyllä nähdä, miten tämmöisen pahan kaatumisen jälkeen vielä oikein näkee tuosta ilmeestä, miten haluaa vetää loppuun asti. Se kuuluu taitoluistelun luonteeseen. Monessa muussa lajissa voi vaikka hyvillä mieli jättää homman kesken, jos ei satu sellainen päivä, että homma toimii, mutta taitoluistelussa se ei kyllä kuulu asiaan ollenkaan, päinvastoin. Taistelle mennään.
vaikkapa katkeraa loppuun asti. Tästä ei missään tapauksessa tule katkeraa tästä lopusta, vaikka vaikeuksia matkalla olikin. Upea taistelu Ashley Wagnerilta, ja näkisin kyllä niin, että niin paljon hyvää tuohon ohjelmaan jäi, että kyllä tässä on kisan uusi kärkinainen. Kyllä luulen ehdottomasti myös, että vaikka sinne pari virhettä tuli, niin silti siellä kyllä laadukkaasti Ashley teki ne, mitkä teki. Ja tosiaan tämä kaatuminen toivottavasti ei pahasti sattunut, mutta ainakin oli kyllä taistelu loppuun asti. Kyllä tuonne lonkan seudulle taitaa jonkin verran tuntua ja säteillä tuo kaatuminen. Mutta kuten totesit, niin ilmeisesti siinä on tilanne se, että sitä adrenaliinia on veressä sen verran, että vielä tuossa suorituksen aikana se kipu ei sieltä päällimmäisenä esiin nouse. Joo, kyllä jotenkin huomaa tästä kilpailusta, että tämä on aika haastava vaihe kaudessa, kun ne ensimmäiset kisat on tehty ja sitten sille ei voi mitään, mutta se käyrä alkaa vaan hiukan ehkä menemään alaspäin tässä vaiheessa ennen kuin kaipaa semmoista pientä hengähdystä taas tuossa vuodenvaihteessa kilpailuista. Mutta hyvin näyttää silti tytöt taistelevan, että ei ainakaan päättäväisyydestä ole kiinni. Mutta huomaa ehkä tässä Ashleyn tilanteessa, että on ollut niin varma koko kauden, että nyt ehkä hieman alkaa tämmöisiä herpaantumisia. Tässä tuo ensimmäinen kaatuminen, toinen kaatuminen ja ilmekin jo kertoo sen, että nyt sattuu. Ihan varmasti kyllä sattuu, ja tässä kun kuitenkin ollaan jo ohjelman toisella puoliskolla ja ilmat meni pihalle, niin kyllä siinä on todella, todella haastava lähteä loppuohjelmaan, mutta hyvin kyllä siitä selviytyy. Akiko Suzuki johtaa. Wagner tarvitsee 114 pistettä ykköspaikkaan. Hän on parhaimmillaan tällä kaudella saanut vapaa-ohjelmastaan peräti 127 pistettä. Johonkin siihen väliin uskoisin tämän Sochin suorituksen riittävän, ja sitä kautta riittävä myös kilpailun johtopaikkaan. Niukille menee pisteellä. Pisteellä hän ohittaa Akiko Suzukin. Ja menee kuin meneekin kilpailun kärkeen. Näin 181,93, hieman reilu pinna. Joten tässä vapaa-ohjelmassa heidät arvioitiin käytännössä aivan samalle tasolle. Wagner johtaa, Suzuki kakkosena, Kiira Korpi nyt kolmantena.